Hyvää päivää kaikille. Moni teistä on varmasti kaupan pakastealtaalla vieraillessaan huomannut pakastemustikat ja päätynyt ostamaan niitä ajattelematta sen kummemmin, sillä nehän vaikuttavat terveellisiltä. Mutta itse asiassa, jos näitä pakastemustikoita nauttii säännöllisesti, kehossamme alkaa tapahtua hämmästyttäviä muutoksia, jotka voivat nuorentaa ja elvyttää meitä tavalla, joka yllättää lähes jokaisen. Saatatte epäillä, voiko pelkkä mustikoiden syöminen todella nuorentaa. Tämä ei kuitenkaan ole vain huhupuhetta, vaan tosiasia, jota on vahvistettu jatkuvasti ympäri maailmaa tehdyissä tutkimuksissa. Oletteko huomanneet, että iän myötä pieni teksti alkaa näyttää epäselvältä, väsymys ei helpota yhtä nopeasti kuin ennen, tai ihmisten nimet eivät tule heti mieleen? Avain näistä arkipäivän huolista vapautumiseen piilee näissä pienissä, syvän sinisissä metsämarjoissa. Tänään kerron yksityiskohtaisesti 3 hämmästyttävästä tavasta, joilla pakastemustikat ylläpitävät nuorekkuutta. Kun opitte tämän, haluatte varmasti lisätä pakastemustikat osaksi arkeanne heti huomisesta alkaen. Jos nyt innostutte ja aiotte rynnätä ruokakauppaan, odottakaa kuitenkin hetki. Vaikka ravintoaineet ovat erinomaisia, väärä nauttimistapa voi tehdä niiden tehon tyhjäksi. Lisäksi jotkut yleiset virheet voivat jopa jouduttaa vanhenemista tai johtaa painon nousuun. Olisi sääli, jos terveysteko kääntyisi itseään vastaan. Tässä videossa kerron paitsi pakastemustikoiden terveysvaikutuksista, myös siitä, miksi juuri pakastettu muoto on välttämätön, sekä parhaista ruokoyhdistelmistä ja vältettävistä virheistä. Kun katsotte tämän videon loppuun asti, teidän ei tarvitse enää arpoa kaupassa ja voitte katsoa tulevaisuuteenne terveempinä ja energisempinä. Olemme jättäneet vaikeat termit pois ja keskittyneet käytännönläheisiin neuvoihin. Jos et ole vielä tilannut kanavaamme, suosittelen tekemään sen nyt, jotta saat jatkossakin hyödyllistä tietoa ikääntyvien terveelliseen elämään. Aloitetaanpa. Ensimmäinen merkittävä muutos liittyy näkökykyyn. Yli 60-vuotiaana lähes jokainen kokee silmien rasittumista. Lehtien teksti sumenee, illalla silmät väsyvät ja neulominen tai pikkutarkka työ tuntuu vaikealta. Moni pitää tätä vain ikääntymisen merkkinä, mutta luovuttaminen on ennenaikaista. Mustikat tunnetaan pitkään silmien terveydelle hyvinä, ja syy on niiden sisältämä antosyaani, luonnollinen siniviolettipigmentti. Silmämme tarkentavat kuin kameran linssi. Iän myötä silmän ympärillä olevat lihakset jäykistyvät ja toimintakyky heikkenee. Antosyaani auttaa verkkokalvon valoa aistivien proteiinien, kuten rodopsiinin uudelleen synteesissä. Tutkimukset ovat osoittaneet, että nämä antioksidantit tukevat näkötoimintojen säilymistä. Käytännössä tämä tarkoittaa silmien väsymisen vähenemistä ja näkökentän kirkastumista. Monet säännöllisesti mustikoita syövät kertovat, että iltaisin silmät eivät väsy niin helposti ja lukeminen on vaivattomampaa. Selkeä näkö on yksi elämänlaadun kulmakivistä. Toinen tärkeä muutos on verisuonten puhdistuminen, mikä auttaa ehkäisemään hengenvaarallisia sairauksia. Iän myötä verenpaine nousee ja kolesteroliarvot huolestuttavat monia. Tämä on merkki verisuonten vanhenemisesta. Suonten seinämiin kertyy kuona-aineita ja ne jäykistyvät, mikä tunnetaan valtimoiden kovettumistautina. Jos tilanne etenee, se voi johtaa infarkteihin. Tässäkin antosyaani toimii sankarina. Se on voimakas antioksidantti, joka taistelee soluja hapettavia vapaita radikaaleja vastaan. Kun suojaamme verisuonia, ne pysyvät joustavina ja verenkierto tehostuu, mikä parantaa hapen ja ravinteiden kulkeutumista koko kehoon. Jos olet huomannut ihosi kirkastuvan tai vireystilasi parantuneen, se on merkki paremmasta verenkierrosta. 3. ja ehkä kiinnostavin muutos liittyy aivoihin ja muistiin. Ikääntymisen myötä monia pelottaa muistin heikkeneminen ja dementia. Nimen unohtaminen tai avainten hukkaaminen aiheuttaa ahdistusta. Alzheimerin taudin taustalla on usein beta-amyloidin kertyminen aivoihin kuin aivojen roskien kasautuminen, joka vaurioittaa hermosoluja.
Uusimmat tutkimukset viittaavat siihen, että mustikoiden yhdisteet voivat estää tätä kertymistä ja jopa auttaa puhdistusprosessissa. Kokeissa on havaittu, että iäkkäillä ihmisillä muisti ja oppimistulokset paranivat huomattavasti muutaman kuukauden säännöllisen mustikoiden syönnin jälkeen. Mustikoiden polyfenolit tehostavat aivojen verenkiertoa ja hermosolujen välistä yhteyttä. Aivojen terveyden ylläpitäminen on avain siihen, että voimme pysyä itsenäisinä ja nauttia keskusteluista läheisten kanssa. Nyt kun tiedätte nämä hyödyt, saatatte ajatella, että on aika ostaa tuoreita mustikoita torilta. Tässä kohtaa moni kuitenkin tekee virheen. Miksi pakastettu on parempi kuin tuore? Tuoreet mustikat näyttävät houkuttelevilta ja yleensä tuoreus on hyvästä. Mustikoiden kohdalla tilanne on kuitenkin toinen. Antosyaani on lukittuna mustikan kovan soluseinän sisään. Vaikka pureskelisimme kuinka hyvin, soluseinät eivät välttämättä rikkoudu tarpeeksi ja ravinteet kulkevat kehon läpi imeytymättä. Pakastaminen taas saa marjan sisällä olevan veden jäätymään ja laajenemaan, mikä rikkoo soluseinät luonnollisesti. Kun syöt pakastettuja mustikoita, soluseinät ovat jo valmiiksi rikki ja ravinteet vapautuvat suolistoon erittäin tehokkaasti. Tutkimusten mukaan pakastettujen mustikoiden imeytyvyys on huomattavasti tuoreita parempi. Lisäksi pakastemustikat ovat taloudellisia ja vaivattomia. Suomessa mustikoiden sesonki on lyhyt ja tuoreet marjat pilaantuvat jääkaapissa nopeasti. Pakastemustikat ovat edullisia ympäri vuoden. Ne säilyvät pakastimessa, eikä niitä tarvitse perata tai pestä. Tämä tekee niistä parhaan valinnan terveyden ylläpitoon. Kuinka sitten nauttia niitä parhaiten? Paras kumppani on maustamaton jogurtti. Mustikoiden kuitu toimii ravintona jogurtin maitohappobakteereille, mikä edistää suoliston terveyttä, ja suolistohan on meidän toiset aivomme. Tämä yhdistelmä on täydellinen välipala. Nauti se heti aterian jälkeen, jolloin vatsahappojen pitoisuus on matalampi ja maitohappobakteerit selviävät paremmin perille suolistoon. Mustikoiden kuitu auttaa myös hidastamaan aterian sokerin imeytymistä, mikä tasaa verensokeria. Päiväannoksiksi riittää noin 40-60 grammaa eli kourallinen. Älä liioittele, sillä mustikoissa on luontaista sokeria ja liiallinen kuidunsaanti voi aiheuttaa vatsavaivoja. Lopuksi vältä näitä kahta virhettä. Älä korvaa mustikoita kaupan hilloilla. Hillot sisältävät valtavasti lisättyä sokeria, joka kiihdyttää verisuonten vanhenemista ja ihon rypistymistä. Älä sulata mustikoita täysin pehmeiksi. Sulatusvesi sisältää arvokkaita vesiliukoisia antioksidantteja, jotka valuvat Syö ne mieluummin hieman kohmeisina tai sekoita jogurttiin, jolloin ravinteet jäävät talteen. Toivottavasti tämä tieto auttaa teitä matkallanne kohti terveempää ja elinvoimaisempaa arkea. Pienet valinnat, kuten kourallinen pakastemustikoita jogurtin kerran joka päivä, tuovat suuria tuloksia tulevina vuosina. Muistakaa nauttia elämästä ja pitää huolta itsestänne. Miten te yleensä syötte mustikoita? Kommentoikaa alas, niin jaetaan kokemuksiamme. Jos tämä video oli hyödyllinen, painakaa tykkää, painiketta ja tilatkaa kanava. Kiitos kun katsoitte ja nähdään seuraavassa videossa.